Se on siinä. Oi että tätä hetkeä on odotettu. Eli vuosimallin 93 Audi S2 ajettu 186 000. Ihan hirveän hienossa kunnossahan se ei päällisin puoli ole, mutta me tullaan laittamaan se ihan vimpan päälle kuntoon. Ja siinä varmaan kestää jonkun aikaa. Tuo on yksi niistä nuoruuden semmosista unelma-autoista. Ja nyt kun me on saanut sen hommattua, niin mien varmaan siitä tulee ihan hetkeen luopumaan, jos koskaan. Mutta ei siinä. Katsotaan, mitä se on syönyt ja mitä siinä tuli mukana. Mutta pesastaan se nyt ensiksi kuitenkin. Se on nyt pesty, ja miksi minä pesin sen tällä sisällä on se, että ulkona on pakkasta jo sen verran, että se jäätyy, ja mulla oli tämä tallin siivous oikeastaan siinä mielessä kesken, että minun piti lattia vielä pessä, niin se tuli nyt tässä samalla pestyä ainakin vähäsen. Täytyy nyt vielä pessä se uudestaan sitten jossakin vaiheessa, pyöntetty auto ulos ja pessä uudestaan. Mutta ulkoisesti kohtuu nuhjaisessa kunnossa, puskuri on rikki. Ja tuskin vaikuttaa alkaa korjaamaan. Voi olla kohtuu kova operaatio korjata. Se on tuosta rikki, sitten se on täältä rikki. Se on johonkin pökätty, niin se on mennyt ihan palasiksi. Siihen tuli mukana RS2 puskuri, joka on tarkoitus varmaan laittaa siihen siinä vaiheessa, kun sitä aletaan virittelemään autoa. Eli tulee uusi välijäähytin siihen ja systeemit, eli se menee eri lailla ne putkekin, niin ne täytyy melkein olla se RS2 puskuri siihen, että saapii tuon aukonkin isommaksi siinä. Mutta joka tapauksessa konepelti on ihan mattamusta. Mie en tiedä, että onko sitä lähtenyt lakka vai onko se olemassaan, että onko se vaihdettu tuohon. Ja maalivikoja on siellä täällä. Tuolla on ruostetta. Tietenkin tuollakin on ruostetta. Siellä. Tällä puolella on iso naarmu. Tuolla on tuollainen pikkuinen läikkä. Takapuskurista on palanen poissa, se ehkä pystyy tekemään siihen ehkä. Ja takapuskuri on tosiaan musta, se on vaihdettu, tämä on jossakin vaiheessa pökätty tämä perääkin tästä. Täällä on isot lommot, jotka vaatii oikaisua. Tuolla on ruostetta. Se on rikki tuo takaheijastin, kilpitelinen valo. Sitten takalamppu on vähän rikki. Tuo puoli vähäsen, tämä puoli on vähän enämpi. Tuolta. No nyt ei ole semmoisia ensimmäisiä asioita, mitä pitää vaihtaa, mutta joka tapauksessa nämä tulee varmaan kaikki menemään vaihtoon. Maalia puuttuu sieltä täältä ja ruostetta on vähän siellä täällä. Muuten suht hyvässä kunnossa, ei hirveitä lommoja ole tuossa. Nyt on yksi, tuo nyt on ihan oikeastavissa oleva lommo vielä. Tää nyt katossa oli muutama semmoinen tyly, tossa oli semmoinen aika laaja lommo. Sitä nyt ei näe tässä, kun se on märkä. Tuolla on tuommoinen pikkuinen terävä, mikä on suht helppo varmaan vetästä suoraksi. Ja konepelissä tästä nyt näkee, että tuossa on tuollaisia muutamia pieniä teräviä tuommoisia paukkuja. No nyt menee varmaan ehkä pakkatakin jopa, jos siitä ei ala oikaisemaan. Oikeastaan kaikista pahin ruostavika, mikä tässä on, niin on etulokasuoja, että mä oon mennyt ihan puhkiasti täältä, mutta tämäkin nyt on varmaan ihan korjattavissa vielä, eli vaihtamalla palanen tuohon. Ja tuskin kannattaa alkaa vaihtaa tai hommaamaan mitään tarvikelokareita, koska ne ei tule istumaan tuohon kunnolla missään vaiheessa. Lamput pitää vaihtaa. Mie en tykkää noista lampuista, nuo joku tuommoiset
LED-systeemi, lamput. Nuo lähtee tästä autosta ja siihen tulee varmaan RS2 semmoset ellipsoidilamput. Ihan alkuperäishellat oli tarkoitus hommata jostakin. Sisusta näyttää tältä, eli sisäkatto on tipahtanut. On lähtenyt liimauksista irti tuo kangas. Sitä mietitään, mitä sinne tehdään. Voiko tuon käyttää tuon kankaan uudestaan, eli käytetään tuo sisäkatto pois. Mie en tiedä, että alanko sitä itse liimaamaan, kuten on huomattu, niin meikäläisen liimaustajat ei ole oikein hyviä. Sitten penkki on rikki tuosta. Tämä pystyy vielä korjaamaan, tätä kangastakin saapii vielä tuolta ostettua. Eli pikku kankaanpalaa vaihdetaan siihen. Korjataan varmaan, käydään nämä penkikin jossakin vaiheessa läpi, ellei me sitten tähän hommaa kokonaan uusia penkkejä. Ja täällä on tämmöisiä pieniä halkeamia, nämä on ihan korjattavissa olevia juttuja. Nämä pystyy epoksilla korjailemaan. Olen tuossa nettiä selailu ja katsellut, että miten niitä korjataan ja kokeillaan niitäkin korjata sitten jossakin vaiheessa. Mutta yleisilmeiltään aika rähjäisessä kunnossa oleva auto ainakin tällä hetkellä. Täytyy nyt alkaa sitä pikkuhiljaa fiksailemaan. Ensimmäisenä olisi tarkoitus käyttää se katsastuksessa, eli saada siihen leima. Ja sen jälkeen me aletaan katsoa siihen, mitä sen kanssa aletaan värkkäämään muuten. Mutta ensimmäisenä olisi varmaan, tai ensimmäisen vaiheen systeemit on, siinä tuli tosiaan tuo nyt on vissiin HX 35 Holsetti Turbo. Se on ollut siinä kiinni vähän aikaa, silloin on ajettu, sen on edellinen omistaja suunnilleen semmoisen 300 kilometriä tämän turbon kanssa. Ja sen pitäisi olla ihan aito Holsetti ja siellä on ekua ja sun muuta systeemiä siihen turvotushommaan, mutta minä epäilen, että mihin tämä nyt riittää tässä vaiheessa, niin se on ehkä siihen 400 heppaan suunnilleen. 3-500 katoin, että luvattiin tuolle Holsetille, mutta sitähän ei koskaan tiedä, mitä siitä saapii. Mutta ei siinä, tämä on tämmönen ja minun täytyy alkaa nyt ensimmäisenä purkaan kaikki osat, mitä tuolla on tuolla perässä. Siellä on, jos jonkinlaista, siellä on uutta välijäähytintä ja käännettyä imusarjaa ja kaikkia mahdollista systeemiä. Tosiaan alakerta tuohon moottoriin oli tehty, eli sinne on vaihdettu JE:n männät ja kanget ja käyty muutenkin läpi se alakerta. Sitten ilmeisesti tuolla on jyrkemmät nokka-akselit jossakin tuolla olemassa, eli varmaan päästään sinne 6-7 saa hevosvoiman paikkeille niillä ainakin. Sitten oli uusia suuttimia ja sun muita kaikkia mahdollisia systeemeitä. Mutta täytyy nyt alkaa käymään ensimmäisenä läpi nuo osat, että mitä kaikkea siinä oli mukana. Tuossakin on yksi laatikko. Mutta ensimmäinen, mitä sille tehdään, niin on se, että se pitäisi saada käyntiin. Tällä hetkellä se ei lähde käymään. Ja syystä tuntemattomasta ei tiedä, että miksi se ei lähde käymään. Täytyy vikakoodit lukea ja katsoa, jos sieltä selviää jotakin. Mutta ei siinä. Semmonen projekti olisi nyt sitten seuraavana tässä. Ja tämän kanssa nyt edetään varmaan kohtuu pitkän aikaa eteenpäin. Joo, mutta tämäpä oli oikeastaan tässä. Tämä oli vaan tämmönen pikainen esittely tästä seuraavasta projektista, joka tulee kestää luultavasti koko talven läpi. Ja varmaan seuraavassa jaksossa sitten kokeillaan katsoa, että jos me saataisiin käymään tuo auto, vaihdetaan öljyä ja selitellään sitten vähän enemmän, mitä sen kanssa oli suunnitelmissa. Niin, ja ostohintaa tulee autolle mie en tule kertomaan tällä kanavalla, mutta voin sen verran paljastaa, että ihan suht sopivaan hintaan sen sain. Mutta jokainen euro, jonka mie tähän autoon laitan, niin näytetään jakson lopussa, eli paljonko siihen on mennyt. Ja ensimmäinen osa, jonka mie jo kerkesin ostaa, on tämä, eli uusi tuo kilpitelinesysteemi tai kilpivalo tai heijastin osa, mikä se nyt onkin. Ja tämä maksoi 40 €, eli
sanotaan, että tällä hetkellä me ollaan 40 euroa tuohon autoon tuhlattu. Mutta ei siinä. Tämä oli tässä. Nähdään seuraavassa jaksossa sitten jonkun tovin kuluttua. Morjens!